sanottu niin kuin ihan kohti suoraan, että kun ne tulee sinne, ne menis. Toive on tämä, että ne on tolla tavalla siellä noin. Jolloin se välimatka on silloin niin 8 senttiä. Mä sanoin, että se oli 8. Joo. Mutta mä varmistan sen. Niin, sä vedät läpi sieltä, joo. Pujotan ton tossa läpi. Ja tota... No. Hän on siellä. Melkein hieno. Joo, se jos tää on kovin paksu, niin se ei tota... Ei menes. Tää meni ihan hyvin. No joo, ne menee ihan hyvin. Se on ihan hyvä. Joo. Se on ihan... Joo. Joo. Ja toi on tota... Ja se menee siihen siististi. Ton. Vähän olis voinut olla ylempänäkin toi. Meemme siitä. Täältä, kylläkin tältä puolelta. Mä otan tästä nauhasta kiinni ja tota, kiristän ton. Joo. Ja tota, niin, että tulee. Pidän täältä peukalolla. Että tää on ensin niinku tulee kireeksi. Ja tota, ja täältä mä tuen peukalolla. Ja nyt kun mä teen vaan näin, että mä otan tosta ton lenkin läpi. Joo, tää on turhan pitkä tässä vaiheessa, mutta tota, lenkin läpi ja teen tohon noit niin, että se menee tonne noin. Siis, et, niin, niin että se on sen letkun alla. Ja tähän muutama tämmönen. Niin tota... Niin. Periaatteessa kaksikin riittää, mutta ei lähde irti ihan heti. Kai.
tulee noin kanotit tuolla taustalla. Tässäkin, että jos mulla oli toi äsken toi viila mittana, niin nyt on tää just toi tää pohjapaperin mittana, tulee samoihin välimatkoihin. Tulee vähän harvakselta. Tää on oikein solas hyväksytty. Sori, nyt mä menin kuvan. Ei. Mene nyt edes vähän suoraan. No. Mistä sä tilaat noin? Se on semmonen kun teippitalo tuolla Hertsikassa, jota me niinku firma on käyttänyt, kun ollaan autojen teippauksia ja tämmösiä teetetty. Niin ja yhdessä vaiheessa, kun näitä teippaamoja tuli kuin sieniä sateella, kun jätkät oli sitä mieltä, että hyvä bisnes, ostetaan kone ja tehdään. Ja sitten kun tuli koneen leasingmaksut, niin huomasin, että ei olekaan niin hyvä bisnes. Että niitä syntyi ja kuoli. Niin. Ja sitten mä päätin, että perhänä, että mä käytän aina tätä samaa, että se ainakin pysyy hengissä. Käytetty sitä. Nyt mä tilaan muun muassa kans niitä nimilappuja lisää. Joo. Ja mä en ole vieläkään päässyt käymään siellä, niin mä olisin kysynyt, että kuitiukkaa liimaa niitä löytyy. Kun näissä on näitä liimoissa on eroja. Onko sun sun meloissa kans niinku, oot sä laittanut nimilaput? Joo. Koska siihen mäkin voisin niinku ajatella, että... No me, joo, siitä olikin puhe, että joo. Vois niinku... Joo, ja kato, kun se on niinku just semmonen, että ne... Eikä sillä ole väliä, olisiko siinä sun vai mun tiedot, että nehän voi olla yhdellä. Niitä jaako. Se on ihan sama mitä siinä on, joo. Mut semmonen, missä ei ole mitään tietoa, niin eihän kukaan osaa mihinkään palata. Joo, niin. Että... Tuli vähän liikaa ilmaa. Pidempi. Mm. Ja sitten että saa kamaa siihen, niin se voi olla Niin tollasella tapilla siihen ei hirveästi tavaraa kyllä enää sovi tuohon kyytiin, mutta noiden säkkiin kai. Joo, mutta nämä on niin kuin lähinnä, ei edes siihen balettihommaan sovi nämä säkit, vaan voi tehdä neljä kertaa, neljällä tavalla väärin. Joo. Ja sitten yhdellä tavalla on. Tämä sinne vielä. Miksi tulee toi? Tämä on sen takia, että sinne kaiken maailman hampuu sit työntää meloja ja muita tänne väliin, niin se ei hinkkaa tätä säkkiä puhki.
Tää on ihan vuosien katkerien muistojen. Mutta Etola oli lauantaina kiinni, mä en saanut toista tämmöstä. Eli se on ihan hyttyselvä. Joo. Noin. Ja kiinnittää sen nyt tuonne kanootin pohjaan. Niin, kato tänne, voi työntää kammaa. Tää on aika hieno. Tota mä en laita, kun mulla ei ole toista hihnaa. Niin just. No se odottaa seuraavaa. Niin. Mut sitä ei nyt tee. Nyt sais saippuakupliakin kumiin. Joo. Mä mietin, että joo, emmä. Joo, perhe muuta vaan etsii sen jostain, tai sit tilata yksi hihna lisää. On mulla noin. Kuormahihnoja on vaikka kuinka paljon. Mutta ei ole vaaleanpunaisia. Ei. Mm.